Joulun alla halusin tuoda kanalaan hieman joulutunnelmaa. Aloitin tekemällä kanalla viikkosiivouksen. Sen tieltä saavat kanat käydä ulkona ihmettelemässä talvista pakkasilmaa. Tipu jäi siivousseuraksi, sillä haluan vielä pystyä vahtimaan sen olemista muiden kanojen seurassa. Kanojen hiekkalaatikossa on kupua varten pientä kiveä sekä kalkkia, jota ne voivat käydä syömässä niin halutessaan. Uusien olkien levittämisen jälkeen päästin kanat sisälle tarkkailemaan loppusiivousta. Joulukuusi sai koristeekseen punaisia kukkia. Kanojen orsille laitoin kuiviketta. Kuivike ei kauan orrella pysy, mutta pitää ne puhtaampina ja näin ollen kanojen jalat paremmassa kunnossa. Lopuksi kanat saivat herkutella viinirypäleillä ja vesimelonilla. Jouluna meillä on tapana syödä itse tehtyjä riisipiirakoita. Sitä varten mittaa kattilaan 1 desilitra puuroriisiä, 1 teelusikka suolaa ja vettä. Keitä puuroriisi vedessä 15 minuutin ajan. Laita toiseen kattilaan 3 desilitraa täysmaitoa tai kasvimaitoa, johon kaadat riisin keitinveden kanssa. Keitä vielä noin puoli tuntia. Halutessasi voit lisätä hieman voita. Keitä myös kananmunat munavoita varten. Itse keitin 6 kappaletta, mutta määrä riippuu tarpeesta. Riisipuuron ollessa valmista, siirrä se hellalta jäähtymään. Riisipiirakka taikinaa varten laita kulhoon 3 desilitraa vehnäjauhoja ja 1,5 desilitraa kylmää vettä sekä loraus ruokaöljyä ja ripaus suolaa. Jos taikina tuntuu liian kuivalta sekoittamisen jälkeen, voit lisätä varovasti vettä. Jos se puolestaan on liian löysää, lisää vehnäjauhoja. Jos haluat tehdä munavoin valmiiksi tässä vaiheessa tai riisi ei vielä ole ehtinyt jäähtymään, laita taikina muovipussiin, ettei se kuivu.
Laitoin munavoihin noin 100 grammaa voita ja 6 kananmunaa sekä suolaa oman maun mukaan. Kauli taikinasta ohuehko levy. Videolla taikina oli 0,5 senttiä paksu, mutta ei haittaa, vaikka se olisi vähän paksumpikin. Tee oman mieltymyksen mukaan riippuen siitä, kuinka isoja ja ohuita riisipiirakoita haluat. Irrota joko ympyrämuotoisella muotilla tai vaikka lasin avulla taikinasta ympyröitä. Kauli ympyrästä soikio, jonka keskelle laitat riisipuuroa. Nypytä reunat ja asettele valmiit piirakat pellille. Paista 225 asteessa noin 15 minuuttia tai kunnes pinta alkaa saamaan väriä. Halutessasi voit voidella valmiin riisipiirakan voilla uunista ottamisen jälkeen. Toinen joulunajan herkku on itse tehty konjakkisinappi. Teen sen itse sokerisempana versiona kuin netin ohjeissa. Sekoita kattilassa 1,5 desilitraa sinappijauhetta, 2,5 desilitraa sokeria, 2 desilitraa kuohukermaa ja 1 kananmuna. Kuumena ja sekoita koko ajan, ettei seos pala pohjaan. Kiehahtamisen jälkeen ja kunnes on hieman paksumpaa, siirrä kattila pois hellalta ja lisää sinappiin 1 teelusikka viinietikkaa sekä 2 ruokalusikkaa konjakkia. Purkita ja anna tekeytyä jääkaapissa muutaman päivän. Videon 3. joulunajan reseptillä tehdään perunasalaattia. Keitä perunoita ja pilkko ne pieniksi kuutioiksi. Pilko myös kinkku ja keitetyt kananmunat. Lisää herneitä ja maissia sekä majoneesia haluamasi määrä.
Lopuksi voit lisätä pippuria ja suolaa oman maun mukaan. Hyvää uutta vuotta kaikille!